Guten Abend. Pikkusen löysästi istutaan siellä kotona. Vähän järjestystä menette suoriin riveihin, siitä voi leivät viereen. Eikä tolla tavalla löysistellä. Meillä on nimittäin suuri Saksa-spesiaali. Vieraana on tänään Suomen kuuluisin saksalainen kirjailija Roman Schatz. Ihastuttava mies. Vähän liian ihastuttava. Siitä lisää kohta. Tervetuloa Tanilan showhun, ja pikku muutoksia tapahtuu tässä ohjelmassa. Eli ensi viikon alusta alkaa tulla siis Voicella kello 8:00 ja sitten Voicella 22.30 myös, niin kuin on tullut tähänkin saakka. Ja mun mielestä tämä on ehkä enemmän sellainen vähän niin kuin late night -ohjelma, kun me ollaan niin härskejä jätkiä. Niin ollaan joo. Eihän meitä voi päästä muualle. Niinpä. Ei, mutta siis se on ihan kiva muutos sinänsä. On ehdottomasti. Jos hän haluaa niin ajatella. Ja se on helppo muistaa, että ohjelma-ajathan pysyy samana. Niinpä. Kanava vaihtuu. Niinpä. Voisella kello 8:00 ensi viikosta lähtien ja 22.30 uusintana. Meillä on tänään vieras, jos mä kyllä tykkään. Siis jotenkin se on hauska, kun se on samaan aikaan fiksu ja sitten se on kuitenkin semmoinen, että se ei esitä fiksua. Kun Suomessa on jotenkin aina silleen, että jos haluaa antaa itsestään fiksun kuvan, niin täytyy olla kauhean vakava. Jo Roman Schatz, joka siis meidän illan vieras, on mies, joka ei tavallaan... Sitä ei varmaan kiinnosta, mitä siitä ajatellaan. Se on oma itsensä. Niin, se on jotenkin mun mielestä kauhean seksikästä. Vähän liiankin seksikästä. Tää leikataan pois tästä. Mä en tiedä, mitä mä ajattelin vähän ääneen. Toi Romanhan on sikäli jännä. Mä en tiedä, mä oon hirveen. No mä koen, että mä oon jotenkin suvaitsevainen ihminen, liberaali ihminen, mutta siis... Ja mun mielestä ihmiset ehdottomasti saa tehdä makuuhuoneessa ja vapaa-ajallaan tismalleen, mitä niitä lystää. Se ei kuulu valtiolle, se ei kuulu mulle, mutta siis se, että Roman on käynyt isänsä kanssa bordellissa. Joo, tää on aika erikoinen. Hän on käynyt isänsä kanssa Hampurissa bordellissa niin, että hän vei isänsä bordelliin. Mä oon käynyt mun isän kanssa lätkämatseissa. Mä oon koottu jotain ruohonleikkuria korjattu, että mä oon lähinnä katsellut vierestä. Mutta tärkeintähän on se, että poika ja isä touhua yhdessä jotain. Male bonding. Niin. Sitä paitsi Saksassa bordellit on laillisia. Niinpä. Ihanaa. Meidätkö kysyä tästä aiheesta? Totta kai. Mä kysyn tästä Romanilta. Ja Jippu on taas uutisissa. Ja mä oon jotenkin aika hymyilyttää, kun mä kuulenkin Jipun nimeä. Se on oikeastaan vähän väärin, koska mä siis tykkään Jipusta. Jippuhan on ihana. Se on sympaattinen ja se on myös vähän tällä, niin se ei välitä, mitä muut ajattelee. Se sanoo, kun se on jotenkin liikaa varoa kaikkea. Jippu sanoo suoraan, mitä ajattelee. Ja... Siis Jippuhan on tällaisen niin reaalielämän BB-hahmo. Niin on. Et kun BB-taloon mennään, niin sit siellä... sekoillaan ja puhutaan räävittömiä ja erotaan ja ollaan jonkun kanssa. Mutta Jippu elää tällaista elämää niin kuin 24/7, täällä ihan BB-talon ulkopuolella. Siis eilen tuli uutinen, että Jippu on eronnut ja tänään tuli sitten uutinen, että Jipulla onkin uusi mies. Onko se? Onnea vaan tälle miehelle. Ennustan tasaista, rauhallista elämää. Kyllä. Kumpi käy aikaisemmin? Jippu eroaa miehestään. Vai Kreikka eroaa eurosta? Mä katselin, että verolyöntitoimistojen listoilla tällä hetkellä lyödään petsejä sisään, että kumpi. Niinpä. Vissiin vähän prosentit sen puolella, että Jippu eroaisi aikaisemmin. Katsotaan, miten markkinat ovat reagoineet tähän Jipun eroon. Tuossa se näkyy, markkinat on ottanut sen aika rauhallisesti. Tuolta alkupäässä näkyy suhde Jussi Lampin kanssa. Pientä reagointia. Joo, se aiheutti pientä hermostuneisuutta markkinoilla. Ja kuten me nähdään tuosta alemmasta käyrästä, niin New Yorkin pörssi on avannut aika vahvasti tänä aamuna. Kyllä. Mä oon ihan varma, että KRP:n tutkijat näkee tuossa viitteitä saatanan palvontaan. Tuossa on ihan selkeästi, jos oikein tarkasti katsoo, niin siinähän on risti väärinpäin. Vai onko toi sittenkin niin kuin SDP:n logo? Ja kyllä toi on kepun neliapila sittenkin. No joka tapauksessa käyrät menee hemmetisti nyt ylöspäin. Niin menee. Eli kaikki on hyvin. Ottakaa lisää lainaa. Niinpä. Hesarissa oli tänään uutinen paritusringistä. Kyllä, mulla on tässä oikein kuva ja kaikki. Joo, siis, tämä on mahtava kuva. Tässä kerrotaan siis siitä, että Vantaan metsissä on ollut tänne romaanileiri ja nyt sinne on poliisi iskenyt ja samalla iskenyt tähän paritusrinkiin ja renkaaseen ja tässä se on. Niin, siis toi on loistavaa kuvajournalismia. Tai sitten ihan helvetin tyhmää kuvajournalismia, mä en osaa oikein päättää. Siis puhutaan paritusrenkaasta ja siinä on kuva renkaasta. Mä veikkaan, että Hesarin pikkujouluissa se Pertti tai Matti, joka tän on oivaltanut, niin saa kyllä raikuvat aplodit. Tänään on tullut viinerikahvit varmasti. Niin on joo. Hyvä peräs, oli hauska se paritusrengas. Niinpä. Eikö tässä nyt kelit on mennyt vähän huonommiksi? Puhutaan säästä, eikö se olisi tämmönen hyvä puheenaihe aina? Siis nyt on ollut tosi kivat terassikelit.
niin kuin Aki Linnahteen naamasta näkyy. Ja mä oon ollut mummo tunneliterassilla joka ilta. Niinpä. Ja myös paikassa, jonne aurinko ei paista. Niin kuin siinäkin. Kyllä. Mutta ei sitä sen enempää muuta. Siis nyt, eikö nyt ole tulossa kauheat lumimyräkät? Näin mä kuulin uutisista. Siis vettä tulee joka tapauksessa, tuulee niin hemmetisti. Ja tosiaan pohjoisessa voi tulla jopa lunta. Ja nyt on hei kuitenkin, mitä, toukokuun puoliväli. Ja mä oon saanut kuvamatskua itse siitä, että mitä nyt tulee tapahtua viikonloppuna, kun ihmisillä on jo kesärenkaat alla. Katsotaan pätkää tästä. Se on yleensä yllättävää. Tässä on siis, siinä on saksalainen auto. BMW, Bayerische Motorwerke, joka yrittää päästä sieltä ja katon sieltä vain takarenkaat sutiin. Joo, mutta mä muistuttaisin, että suomalaiset on rattimiehiä. Me ollaan sorateiden kuninkaita. Eikä olla. Me ollaan totuttu arktisiin olosuhteisiin. Mä oon ihan sekaisin, jos tulee tämmönen lumi. No sä ootkin huono kuski. Mä oon ihan hyvä kuski. Omalla tavallani. Sisäisesti hyvä. No niin, sieltä tulee kuljettaja ulos autosta. Katsotaanpa. Tää on nyt brittimallinen auto. Siinä on ratti väärällä puolella. Tämäkään Suomessa ikinä menisi näin, siis oikeasti tossa potkittaisi renkaita, lyötäisi nyrkkiä konepeltiin. Katoppa, siinä on koko ajan noin takarenkaat pyörii. Pyörii, se on automaattivaihteinen ilmeisesti, takarenkaat pyörii. Ja kuski unohti mennä takaisin auton, kyllä se ne vielä ehtii. Oi. Hups. Näin. Näin Embuske Talks on hauskat kotivideot tänään. Kyllä. Siis, kiitos Sampo. Kiitos. Kiitos saksalaiset. Siis toi oli Bemari saksalainen auto, meillä on tänään saksalainen vieras. Ja tiesittekö, että maailman ensimmäinen kuljettaja, joka ajoi kaupungista toiseen, oli myös saksalainen nainen, Benzin vaimo, joka kyllästyi siihen, että Benz vaan korjasi sitä autoaan kotona. Hän ajoi 40 kilometrin matkan kaupungista toiseen ja kävi välillä ostaa apteekista bensaa. Yksi kysymys vielä. Joo. Roman Schatz, te ajatte puhua tästä ilotalohommasta, mutta aiotko ottaa myös natsikortin esiin? Totta kai natsikortti esiin. Sehän on jännä, että monenlaisissa mittauksissa esimerkiksi Stalin valitaan aina Venäjän suosituimpia venäläisten joukkoja. Stalin nyt oli huomattavasti pahempi joukkomurhaaja kuin Hitler. Tämä ehkä johtuu siitä, että hän ehti tehdä ne tekojaan pidemmän aikaa. Puhutaan tästä kohta Roman Schatzin jälkeen. Kehutaan Hitleriä. Häh? Tervetuloa takaisin tänään vieraana Suomen kuuluisin saksalainen Roman Schatz. Tai ei nyt ehkä ihan Suomen kuuluisin saksalainen. Eikö se ollut Michael Schumacher kuitenkin? Se voi olla se, tai sitten on muitakin kuuluisia saksalaisia, joita sinne katkoja mainittiin. Kuuluisin elävä saksalainen. Totta, ja paitsi nyt sanon yhden asian, jossa mennään koko ajan vikaan. Adolf Hitler ei ollut saksalainen. Adolf Hitler oli itävaltalainen. Mutta Ludwig van Beethoven oli saksalainen. Kyllä. Goethe. Tai sekin olla. Nietzsche. Niin. Mitä näitä nyt on? Schumacher, Boris Becker. Mutta ajattelen, niin kuin, vaikka meillä olisi 1000 Bachia ja Beethoven, niin yksi Hitler pilaa brändin. Ja se on vielä itävaltalainen. Kaiken tämän lisäksi. No teidän Mannerheimkin oli venäläinen, jos tarkkoja olla. Se on totta. Siis mä oon suuri Saksan ystävä. Mä tykkään siitä maasta. Mä tykkään, kun siellä kaikki toimii. Se on siistiä, siellä on vaurasta, sieltä tulee hyviä tuotteita, autoja. Pornografiaa, kaikkia hienoa tulee Saksasta. Mutta? Ei mitään mutta. Mä haluaisin vaikka ylistää. Mua ärsyttää tämmönen Hitler-vitsailu. Mua ärsytti ihan kauheasti. Sä koet mukaan kriittinen toimittaja. En, mä oon Saksaa, Saksaa summa. Mä ihailen Saksaa, siis nimenomaan nyky-Saksaa. Sinne sitten. Voisin muuttaakin. Varmaan kohta muutakin. Sä puhut kieltä. Joo, puhun mitä kieltä vaan. Puhun kielillä. Mutta esimerkiksi viime aikoina nyt, kun ottaa euron kriisi, niin Kreikassa on näkyn hakaristeja ja Hitlerin kuvia ja Angela Merkel on niinku Saksan liittokansleri laitettu tästä Hitler-viikset. Miltä se susta tuntuu? Ne on elänyt teidän rahoilla niinku vuosikaudet ja nyt ne vielä pilkkaa. No ensinnäkään ne ei ole elänyt mun rahoilla, koska mä oon ollut Suomessa. Ja mulla on niinku aika isot verorästit maksamatta. Eli mun verorahoilla kukaan ei ole mässäillyt missään Euroopassa. Ja verottajalle kyllä mä ne maksan. Eli sä oot niin kuin mamu, joka vielä jättää verot maksamatta. Mä en ole enää mamu. Tai siis olen, mutta mä myös Suomen kansalainen. Okay. Musta ei enää pääse eroon. Ja sen takia mun on pakko maksaa nämä verot nyt jossain vaiheessa, koska mua ei voi karkottaa enää, enkä mä pääse lähtemään. Mutta tuosta Kreikasta niin vielä. Se natsihuumori ja kaikenlaiset niin kuin hakaristivitsailut, niin siihen on saksalaisena niin tottunut, niinpä, että se ei kauheasti tunnu enää missään.
Niinpä. Ja toisaalta, mitä tuosta Kreikasta, että kukaan ei sano tätä ääneen, mutta mun mielestä se on tärkeä ajatus. Saksa teki viime vuosisadan aikana 3 kertaa täydellisen valtion konkurssin, 20-luvulla, 40-luvulla ja vuonna 90, kun Karl Marx markka. Kyllä. Eikä 3 konkurssia haittanut menoa laisinkaan. Niinpä. Niin se on ehkä fiksuin idea kaikista. Eli nyt jos vielä pommitettaisiin Kreikka maan tasalle, niin kuin Saksa aikanaan, niin sitten tulisi tämmöinen Saksan kaltainen talousihme jossain vaiheessa. Jos Kreikkaa pommitetaan, niin rakkaudella sitten, jos sopii. Mutta mistä se johtuu? Nämä kansalliset kriseet on musta ärsyttäviä. Mä en ikinä halua ajatella ihmisiä, jos vakavasti puhutaan, niin kansakuntien edustajana, vaan kaikki on yksilöitä. On, mitä on, mutta onhan se ihan selvää, että jos joku tuote tulee Saksasta, niin se hyvin varmasti toimii. Mutta ei ranskalaiset ja italialaiset autot, ne ei vaan toimi. Miksi te osaatte tehdä asioita niin hyvin? Okei, tästä tuli jotain niin 18 mailia, missä näytetään, että Toyota on pärjännyt parhaiten jossain vertailussa. Mutta sitä huolimatta, saksalaiset tuotteet toimii. Sä etsit niin kuin saksalaisesta mentaliteetistä jotain, joka selittäisi tätä laatu, ajat, kvaliteet. Kyllä. Mä luulen, että se on saksalaisten vimma. Me ei osata antaa asioiden olla. Suomalainen menee kesämökille ja on tekemättä yhtään mitään koko kesän. Mm. Ja saksalainen menee sinne ja suorittaa joka päivä erilaisia suoritteita ja pitää niistä kirjaa. Jos Saksassa virtaa joku joki, niin kutsutaan insinöörit paikalle ja suoristetaan siellä ja laitetaan niin kuin uudet penkereet ja että se on meidän niinku se drive, että maailma ei ole hyvä sellaisena kuin se on. Niin, se täytyy hieno. Muuttaa. Se on hieno drive, koska se on aika paljon hyvää. No se sama drive on saanut myös 2 maailmansotaa aikaan. No mutta se on aika BMW:n, Mercedes-Benzin, kaikkien tällä hetkellä maailmaa kiertävien laivojen ja lentokoneiden turbiinit, kaiken mahdollisen teknologian. Eikö se tule enää Wärtsilältä? Ei, ne tulee Saksasta nykyään. Miten saksalainen rentoutuu? Onko siinäkin joku kaavio, että nyt niin kuin kello 18 saakka vapaata oleskelua, sen jälkeen yhdet oluet, 19.45, sauna. Kyllä mä veikkaisin, että keskimäärin saksalaisilla on taipumus myös organisoida vapaa-aikansa. Mm. Mun on pakko. Ja niin kuin viettää se tavallaan niin kuin hallitusti. Ja, niinpä. Niin. Tämä on tosi ikävä asia. Siis oikeasti tällä hetkellä, kun me nyt puhumme tässä, niin sun isäsi, joka asuu Saksassa, niin tekee kuolemaa. Mikä se tilanne siinä on? En tiedä, en ole saanut siihen yhteyttä 2 vuorokauteen. Siellä on puhelin pois päältä, joka todennäköisesti mun isä on ollut yli 1,5 vuotta pahasti sairaana ja nyt hän on ihan loppuvaiheessa. Että ehkä hän on jo kuollut, ehkä se tapahtuu tänään, ehkä huomenna, mutta näin akuuttia se on. Mutta teillä siis katolilaisilla on, sä oot ateisti tai agnostikko, mutta katolilainen kuitenkin taustalta, niin teillähän on se, että se pitää haudata heti, 4 päivän ei ihan heti, mutta siis tapana on, että muutaman vuorokauden sisällä katolinen vainaja on mullan alla. Eli sä joudut niinku tästä kun lentämään. Kun mun kännykkä soi, niin seuraavaksi mä joudun tilaamaan lentolipun faijan hautajaisiin. Miltä se tuntuu? Oot sä käsitellyt sen asian sun suhteen isään? Mä kävin siellä vielä kerran, että hänelle todettiin viime vuoden elokuussa haimasyöpä. Ja siihen nähden hän on elänyt jo aika pitkään. Ja nyt hän on ollut saattohoidossa, mitään ei ole enää tehtävissä ja odotellaan vain. Ja me ollaan nyt hyvästelty niin monta kertaa, että se alkaa olla jo naurettavaa. Mä kysyn isältä, että hei, tunks mä vielä kerran? Sanoin, mitä sä täällä tekisit? Pitäisit mua kädestä. Tuu mun hautajaisiin, se riittää. Okay. Eli sikäli, ja mun isä on 75, eli miehen, eurooppalaismiehen elinajan odote tulee juuri ja juuri täyteen. Ja hänellä on ollut pitkä elämä. Hänellä oli minut. Niinpä. Mut silti, siis vaikka isä kuolee 200-vuotiaana, niin se on silti niin. Isä, joka niinpä. Kuuluu. No voimia tuohon taisteluun. Siis sulla on hyviä muistoja paljon isästä. On. Esimerkiksi se, hän menee makaberiksi, me päätään suoraan bordelliin, mutta siis eikö tämä ole kiva ei, muisto isästä? Ja seksi, nehän liittyy niin. Hyvin siis sä oot käynyt sun yhtä. Isäs kanssa bordellissa Hampurissa. Joo, mutta lieventävänä asianhaarana haluan, että lasketaan, että mun velikin oli mukana. Käsitellään tämä katkon jälkeen. Tämä on sen verran sairas juttu. Ja myös vähän saatanan palvontaa. Tervetuloa takaisin Tuomas Enbusk Talk Show'n pariin ja viime aikoina kovasti on kohua herättänyt tämä Anneli Auerin tapaus, joka muuttuu päivä päivältä kummallisemmaksi ja kummallisemmaksi ja ihan tällä viikolla sitten tähän tuli mukaan vielä saatanan palvonta. Ja tämä on sikäli hassua, koska saatanan palvonta
esitettiin jopa jonkin sorttisena rikoksena. Tai ainakin sellainen kuva tuli, kun seurasi keskustelua, mutta eihän se ole sen kummempi rikos kuin jumalanpalvontakaan, ellei tehdä jotain laitonta. Mutta siis Pekka Yrjänä Hiltunen on uskontokasvatussihteeri ja hän on nyt puhelimessa siis kirkon edustaja tässä asiassa. Miten te lähestytte tätä saatananpalvonta-asiaa? No oikeastaan ihan samalla tavalla kuin sinä lähestyt, että rikoksesta, jos on kysymys, niin se on rikos ja sitten ihmiset nyt palvoo, mitä palvoo, ja kirkko tietysti toivoo, että palvottaisiin tätä meidän esittelemään Jumalaa. Mutta onko kirkon kanta se, että esimerkiksi uskonnoton ihminen saattaisi ajatella, että saatanan palvonta on yhtä tyhjän kanssa kuin mitään saatanaa ei ole olemassakaan, mutta siis onko kirkon kanta se, että on kuitenkin olemassa joku saatana, jota voi palvoa? No jos sinä ajattelet, että sinulla on saatana ja sä palvot sitä, niin silloinhan sä palvot sitä, oli sitä olemassa tai ei. Että ei siitä sen niin kuin, semmoista ontologista analyysiä, että millaisia henkiolentoja on ja kuka ketäkin palvoo, niin sitä hiukka hankala objektiivisesti tehdä. Mutta kyllähän niin kuin perinteisesti kristinuskossa on ajateltu, että se, että ihmiset ei elä niin kuin pitäisi, niin se johtuu jostakin kiusaajasta ja sen kiusaaja yksi nimi on saatana. Mutta kyllä silloin saatanan palvonta menee aika paljon yleisemmäksi kuin jokset yksittäiset rituaalit. Niin, eikö siihen kuulu kaikki, että palvoo mammonaa ja ei saisi edes ottaa korkoa? Raamatun mukaan ei saa ottaa korkoa. Pankkitoimintakinhan on kielletty. Aivan, vanhan kirkon aikana niin tehtiinkin, mutta sitten me myöhemmin langettiin lisää ja ruvettiin ottaan korkoa. Että kyllähän tuossa niin kuin tämmöistä mammonan palvontaa ja elintason palvontaa ja optiopalvontaa, ja, niin kyllähän sitä niin olemassa, että se on. Että jos ajattelee, niin sehän on saatanan palvontaa. Sitten mun mielestä yhteiskunnan kantta on se, että yhteiskunnan kannaltahan rikokset on rikoksia. Mm. Että, ja sitten vielä tästä tapauksesta, niin nythän mä en ole mikään asiantuntija. Mulla ei ole poliisin arkistoja tästä jutusta. Mutta mä oon ainoastaan julkisen niin kuin median tietojen varassa. Mutta kyllä se niin kuin näyttää siltä, että noista merkeistä, että jos on tatuointi tai viilto oikeassa olkapäässä, niin kyllähän nyt tässä, mä asun Helsingissä, niin noita väärinpolvia ristejä kulkee tässä nyt tässä kadulla silloin tällöin, eikä se ole syytä ketään pidättää. Niinpä, että silloin 90-luvullahan mentiin vähän hysteriaan tässä saatananpalvontajutussa silloin, tai ainakin mun mielestä mentiin hysteriaan, että sitä nähtiin joka puolella, sitten yhtäkkiä se katosi, ja nyt se on niin kuin tullut takaisin, niin onko tämä vähän niin kuin, toimiko tämä vähän niin kuin kirkon mainoksena, kyllähän kaikilla brändillä pitää olla hyvä vihollinenkin. Joo, no mun mielestä se saatananpalvonnan niin kuin nostaminen mediaan, niin ei tullut mitenkään kirkon taholta, vaan kyllä se iltapäivälehdistö oli se, joka veti siitä niin kuin fyrkkaa kotiin siitä jutusta. Että, ja silloinhan sitä tutkittiin, oli Titus Jelme tutki silloin, onko se nyt 2000 alussa, just median suhdetta, miten median, niin kuin mediassa käsiteltiin saatananpalvontaa. Ja silloin, että sehän jos lähtee siitä ihan jostain äärimmäisen fundamentalismin käsityksestä, niin silloinhan pitää pelätä jokaista ryhmää, joka jotakin tekee. Kiitoksia. Yleensä inhimillisesti, niin kyllähän me itse kukin tässä tehdään yhtä ja toista. Ja tässä niinpä, niin kun kuten Roman Schatz, kiitoksia sinne. Roman Schatz, siis se teit syntiä, kun mua kiinnostaa nyt siis. Se on jännä, kun meillä on tietyt syntikäsitteet. Eihän sinne, jos sä menet bordelliin. Eihän siinä rikota mitään, ne on laillisia Saksassa, mutta sä menit sun isän ja veljen kanssa bordelliin. Joo, mutta kerran. Mistä siinä oli kysymys? Kysymys oli male bondingista. Siis mutta harrastitteko te siellä niin kun sitä, mitä bordellissa harrastetaan? Me yritettiin harrastaa seksiä, mutta kaikki kolme olimme sen verran huonossa kunnossa jo reperbaanilla aamuyöllä. Että oma suoritus oli surkea ja isän ja veljen suorituksista en tiedä, mutta siis siinä ei ollut kysymys. Ne menitte eri huoneisiin? Sentään, joo. Okei. Okay. Joo, joo. Mites tommosesta sitten, kun toi on kuitenkin tälleen protestantille vähän vierasta tommonen. Niin kun sen takia mä joudun koko ajan puhumaan tästä ilmeisesti. Niin siis sehän kiinnostaa meitä paljon pervommin kuin teitä, kun me joudutaan elämään täällä niin kuin asiallisesti. Mutta siis mitä tommosessa tilanteessa, mistä te niin kuin juttelitte sitten seuraavana päivänä? Oliko teillä yhtään vaivautunut tunnelma? Ei. Itse asiassa se oli aika romantista, että isä oli vallan liikuttunut, että pojat, en olisi ikinä uskonut, että te teette tällaista mun kanssa. Niin, no, ja se oli mukaan, vähän, siis me ajauduttiin siihen tilanteeseen, me tavattiin reippä siis Hampurissa, missä veli asui, kun isä täytti vuosia, ja sitten löydettiin 700 Saksan markkaa. Se oli vielä ennen euroa, tietysti, vanhentunut rikos. Ja mietittiin, että mitä me nyt tehdään, tämä on joku merkki. Mm. Ja sitten tilattiin taksia ja lähdettiin Reeperbahnille ja tuhlattiin 370 V-markkaa. Kyllä.
Jos löytää maasta rahaa, niin sulla aivan mennään isän kanssa muuten bordelliin. Muuten me ei oltaisi varmaan menty, mutta hyvä, että mentiin, koska mistä me nyt puhuttaisiin. Mm, niinpä, se on ihan totta. Kuinka paljon, sä oot kuitenkin niin kuin nyt jo semmoinen, mitä varmaan nuorempana ajattelit, että on ikäloppu, 50. En olisi nuorena ikinä luullut, että mä elän niin vanhaksi. Niin. Ja se tuntuu paljon vähemmän pahalta olla 51 viikolla. Mutta sulla on nuori vaimo. Oh, sun ikäinen. Mun ikäinen. No siis nuori sinänsä. Mä oon muuten vuoden eurooppalainen nuori. Eli eilen valittiin 34-vuotias. Mutta ei siitä sen enempää. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Onko Euroopan vanhuskin? Kyllä, se valitaan ensi vuonna. Mä oon yli 35. Mutta miten sä sait siis 34-vuotiaan naisen? Muuten kuin, että sä oot charmantti mies. Mutta miten se napataan? No, mä en tiedä, että ehkä se, että mä oon pitkä ja komea on vaikuttanut asiaan. Ehkä se, että mä olen tunnettu henkilö. Siis rahan takia mun vaimo ei todellakaan mennyt mun kanssa naimisiin. Niin, niin. Hänellä olisi vähemmän velkaa ilman minua. Niinpä. Olemalla, siis mä oon huomannut ylipäätään sekä naisten kanssa että ylipäätään elämässä, mitä enemmän mä oon ihan vaan yksinkertaisen rehellinen ja teen ja sanon sitä, mitä mä oikeasti ajattelen ja haluan, sitä paremmin menee. Se on ihan totta. Ihmiset pelkää siis ihan syyttä suotta sitä. Jotenkin ihmiset on hyvin jäykkiä sitä, että mitä joku musta ajattelee, mitä nyt, mitä tuolla. Niin. Hei, kiitoksia Roman Schatz. Kiitoksia, on hyvä Tuomas päättää. Enniske. Oli tosi kiva, että tulit tänne. Ja huomenna viikon parhaat palat. Ensi viikolla ollaan siis Voisella kello 20 ja kello 22.30 joka ilta. Nähdään silloin. Kiitos.